Ingredients. Wow! Huomenta, poika. Kuinka kauan siitä, kun oli uusi vuosi? Ainakin vuosi. Mutta sun kännekkäin tulee se hullaa. Mut mitä, miksi? Moi. Despacito. Despacito. No tukki perses. Pam pu chinka pum pum ching. Pum pu chinka pam pum pum. Pusam pu pum pa ya pa pu pu chaka. A push na da ba yu tan snia. Wait. Sitten tulee shark neitä. Mä oon vittu tää kutsua kauhealla kuvissa. I mean, it is pretty fucking scary. Perses, duppi perses. Pampuchi, pampuchi.